iltaa. Hyvää iltaa. Kuka ihana kaunis nainen sieltä saapuu lavalle? Minä olen vatsasta puhuja Sari Aalto. Wow! Mä olin jäänyt äitiyslomalle ja kun vauva oli syntynyt ja hän vaan nukkui ja mulla oli tosi tylsä ja yksinäistä, kaikki kaverit oli koko ajan töissä ja muualla. Mä olin yksi himassa ja mun oli pakko saada joku niinku juttukaveri, mä oon puhelias ihminen. Mun isä sanoi, ootko ikinä niinku miettinyt kokeilla vatsasta puhumista? Sitten mä olin heti silleen, joo. Ja sit mä rupesin puhumaan mun kädelle kotona. Hyvä Sari! Mä halutaan nähdä sun esitys. Ole hyvä. Tässä on simpanssi Anssi. Moikkas meidän raatia. Jännittää! Ei. Ei tarvi jännittää. Ihan turhaan. Kaikkihan rakastaa puhuvaa apinaa. No niin, mä tiedän mikä auttaa jännitykseen. Kato yleisöä ja ajattele, että ne on alasti. Alasti! Niin. Hei Saara. Hei. No kuule. Nyt lopita. Nyt ajattelet jotain muuta. Okei. Kukas toi käkkärä on? He is Mr. David Hasselhoff. Hi. Wow. He looks just like me. It's not your daddy, I guess. Hän on amerikkalainen näyttelijä ja laulaja. Laulaja! Mäkin haluan laulaa. Nytkö? Joo! Yleisö, haluatteko te kuulla, kun mä laulan? Yeah! Tästä lähtee! Kädet ilmaa, tää on omistettu teille! Kiitos Sari ja Anssi. Kiitti. Anssi, sä oot tähti. Sari myös. Oh. Se oot ihan sika hyvä ja se niin kun loistaa yli kaiken. Tykkäsin. Kiitos. Is the monkey a boy or a girl? He's a boy. Glad to finally meet my son. Hello. Daddy, I love you. I love you too. We made a living with our hair, haven't we? You know, one of the most famous ventriloquists in the world came from America's Got Talent named Terry Fader. Mm. Now he's headlining. Mm, I'm a big fan of him. He's so great. Yes. The vocal quality that he has is something you should aspire to be. I think you need to work on the act, but your ventriloquism is quite good. Thank you. Yeah. Thank you. Aivan upeata seurattavaa, viihdyttävää. Kiitos, tää oli hienoa. Sä oot hyvä. Me halutaan nyt äänestää. Jatkoon. Lisätään vähän draamaa. Ei jatkoon. We gave Terry a shot. And look where he is. So I'm going to give you a shot. Yes. Mä oon
mä oon tosi häkeltynyt tästä showsta kyllä. Jos sä pystyt vielä tekemään ton shown sillä lailla, että puhut vatsasta ton apinan äänen myös. Ja sit toi show menee aivan ihan täydelliseksi. Eli mä haluan nähdä sen, eli jatkoon. Kiitos. Et kukaan pysty samaan aikaan juomaan ja puhua vatsasta. Onneksi olkoon, ihana kun olette täällä ja nähdään sitten Long Weekin Bootcamp. Yes, onneksi olkoon. Kiitti, heida. Moikka. What was the Finnish word for ventriloquism? Vatsasta puhuja. I thought so. Vatsa for hulohaa. Yeah.